niin puhutaan vielä tällä viikolla luonto- ja ympäristöteema. Ja mä ajattelen, että me voidaan ottaa ehkä kertominen ja mielipide ja katsotaan, jos tulee joku toinen opiskelija vielä sinun kanssa. Mutta tässä on nyt kolme mielipidettä ja sä voisit katsoa, mistä sä haluaisit puhua. Mulla on jokinen likinen ja auto on tosi on ok minulle. Joo, Ei se on. paljon päävaroita. Joo. Joo, Se on viini. tosi hyvä aihe. Mun täytyy laittaa tonne joku väri. Katsotaas vielä. Otetaas tosta punaisella. No niin, nyt se erottuu sieltä. Niin. Joo. Haluatko kysyä jotakin ennen kuin alat puhua? Vaikka välissä B, koska mä puhun usein C-aiheja itse. Aha, joo, okei, se sopii ihan hyvin. Eli laitetaan siihen merkki. Eli toi. Ja sitten katsotaan, saaks mä ton pois. Näin päin. Joo. Haluatko miettiä vähäsen vai haluatko vain spontaanisti alkaa puhua? Joo, yksi tuntia. 1 minuutti. Yksi minuuttia, joo. Joo, sä voit miettiä vähäsen. Ja mä voin myös. Ja hyödyllinen. Moi Asma. Katsotaas, onko siellä. Onko Asma siellä? Haluatko tulla mukaan puhumaan meidän kanssa? Voitko sä avata mikrofon? No niin, nyt on aika loppu. Nyt jos Asma, sä kuulet mun puheen, niin me puhutaan tänään, vähän treenataan. Nämä on vielä YKI-testin kaltaisia harjoituksia, mutta nyt ei niin vakavasti, koska Anho on jo käynyt YKI-testissä, mutta mielipiteen puhuminen, sä saat tähän aikaa nyt 2 minuuttia. 2 minuuttia. Ja Asma, jos sä haluat puhua seuraavaksi, niin sä voit valita tästä A, B tai C. Joo. Joo. Ja An valitsi, ihmiset ostaa liikaa turhaa tavaraa. Ja nyt haluatko kysyä jotakin? Joo. Olet valmis? Joo. Joo, no mä laitan nyt kellon päälle, niin saat 2 minuuttia aikaa ja sitten katsotaan, tarvitsetko lisää jotakin. Aloita puhuminen, ole hyvä. Mielestäni ihmiset ostaa liian paljon nukuaan. Koska mielestäni ihmiset ei ole oman harrastus ja sitten he vietää aikaa ostamaan. Lisäksi ihmiset voivat olla yksininen, siksi he ei ole hyvä ystävä viemään aikaa. Mielestäni se on huono asioita, koska
ympäristölle, koska ihmiset pois paljon vanhaa asioita ympärille. Mutta koronatilante on hyvä aika, koska ihmiset terveissä ajatellen ostaa vain peru asioita ja en voi viettää paljon aikaa kauppakeskussa, siksi ihmiset voi ja ihmiset ei tarvitse mennä toihin, siksi ihmiset ei tarvitse paljon on uusia tavata. Mielestäni se on parempi viettää aikaa ja rahaa matkustamisesta, koska sitten ihmiset voivat tutustua uusiin ihmiset ja ymmärrän, että ihmiset ei tarvitse paljon varata tehdä heidän iloinen. Kiitos. Nyt meni pari minuuttia jo ja otetaan tuosta pois. Mä laitan vielä, saat sanoa vielä ton lopun uudestaan. Eli on parempi käyttää rahaa matkustamiseen ja mä vaihdan sanajärjestystä tuolta uusiin ihmisiin tutustumiseen. Kyllä. Ja sano vielä, mikä oli sun viimeinen lause. Mitä sanoit lopuksi? Muistatko? Minä toivon, että ihmiset viettää ja se on sama. Minä toivon, että ihmiset ymmärrän, että tavata ei voi tehdä heitä iloinen. Heitä iloiseksi tai onnelliseksi? Joo, iloiseksi, joo. Okei, ja katsotaan sitten. Mielestäni ihmiset ostaa liian paljon nykyään. Tuohon voisi laittaa ostaa liian paljon tavaraa nykyään, koska ihmisillä ei ole omia harrastuksia. He viettää liikaa aikaa ostoksilla. Ja sitten sä mietit myöskin sitä, että mikä on syy. Mikä on reason, mikä on syy. He voi olla yksinäisiä, eivätkä he käytä aikaa ystävien kanssa. Tai eivätkä he vietä aikaa. Vietä aikaa. Käyttää on niin kuin to use ja sitten viettää to spend. Eivätkä vietä aikaa ystävien kanssa. Ja se ei ole hyvä asia. Koska, tai tuossa voisi olla parempi, ei ole hyvä asia, että monet ihmiset keräävät tavaroita ympärilleen. Joo. Joo. Ja sitten, vaikka korona ei ole hyvä asia, niin yksi positiivinen vaikutus on ehkä se, että ihmiset eivät vietä niin paljon aikaa kauppakeskuksissa. He eivät ole siellä niin paljon. Ja ei tarvitse mennä töihin, he eivät tarvitse niin paljon tavaraa. Se on aika iso ekologinen vaikutus sillä, että ei matkusteta paljon. No sit sä sanoit kyllä, että mielestäni on parempi käyttää rahaa matkustamiseen ja uusiin ihmisiin tutustumiseen. Joo. Kyllä. Ja toivon, että ihmiset ymmärtävät, että tavara ei voi tehdä heitä iloiseksi tai onnelliseksi. Joo. Oletko, Ann, kuullut lehdessä, esimerkiksi Helsingin Sanomissa ja aika monessa paikassa on ollut artikkeleita, jossa puhutaan ostolakosta.
ostolakko. Tiedätkö, mitä tarkoittaa ostolakko? Ostolakko. Joo, oletko kuullut tällaista sanaa? Lakko. It looked really familiar. Ostolakko. Ei. Siinä on kaksi sanaa, ostaa. Joo. Lakko. Ja sitten lakko on sellainen, jos esimerkiksi työssä on protesti. Ihmiset eivät mene työhön. Niin ostolakko tarkoittaa sitä, että joku ihminen ei osta mitään. Mitä sä ajattelet? Haluaisitko sinä olla ostolakossa? Onko se hyvä idea? Että ostaa vain, mitä on pakko. Mielestäni se on parempi ostaa hyvää tavata, vaikka se on kallis. Mutta se voi olla pitkä aika. Mm. Mä en vielä ostaa ostaa nopea trendy vaatteita, koska se on trendy, sitten se menee, se voi nopeasti. Mm. Voi sanoa, että ne vanhenevat nopeasti. En osta nopeasti ehkä tulevia ja meneviä trendituotteita, ne vanhenevat nopeasti. Ja ostaa hyvää, tiedätkö mikä on good quality? Minä tiedän. Korkea laatu. Joo, se on vähän ehkä sellainen korkea style, myös tämä korkealaatuinen. Mutta daily life language, laadukas. Laadukas. Joo. Ja quality on niin kuin laatu. On niin kuin quality, laatu. Joo. Ja aika usein puhutaan, että on hyvä hinta, laatu, suhde. On hyvä hinta, laatu, suhde. Eli sitten jos joku tuote, joku produkti, joku tuote on hyvä hinta-laatusuhde, hyvä hinta ja hyvä laatu. Value. Yeah. Niin. Joo. Niin silloin sellaiset tuotteet ovat ainakin monet haluavat ostaa sellaisia. No niin, nyt mä kysyn Asma sinulta, haluatko sinä puhua? Kuuluuko mun ääni sinulle? Sä voit myös kirjoittaa chattiin, jos et halua itse puhua. Haluatko puhua? En kuule sinua. Sinä voit sieltä mikrofonista valita sinun äänen, jos sinä haluat puhua. Se voi olla, että ei ainakaan kuulu mitään. Otetaan sinulle sitten vielä yksi kertominen. Ja jos Asma, saat äänet, niin saat puheenvuoro. Sano vaan sitten, jos haluat puhua. Mutta tuolla on nyt A, B ja C kertominen. Ja siellä on kolme teemaa, luonto ja asuinympäristö, eli se paikka, missä sä asut. Onko se tärkeä sinulle?
Ja B, miten sä suojelet luontoa? Ja onko sulla joku sellainen paikka, jossa sun mieli lepää? Joku soul place, joku sellainen paikka, mistä sä saat energiaa? Sinun maisema, joka on tärkeä. Se voi olla sinun kotimaassa tai se voi olla Suomessa. Joo. Mitä ajattelet, onko A, B tai C? Niitä maisemani. Joo. Maisemani on tärkeä uudessa. Joo. Luonto, onko luonto? Joo, luonto, nature. Luonto, nature, joo. Joo, maisema on se, kun sä katsot, niin mitä sä näet. Joo. Se voi olla järvi tai metsä tai vuoret tai joku. View. Onko view? Joo, kyllä. Joo. Mielestäni mä valitsen luontoa suojelemisestä. Joo. Eli otatko sä B:n? Joo. Joo. Luonnon suojelu. Eli tämä mä laitan siihen merkin. Ja nyt saat aikaa 1,5 minuuttia ja haluatko vähän miettiä vai puhutko vain? Mä voin puhua. Nyt. Joo, sä voit puhua. Se on ihan hyvä. Mä laitan taas ajan päälle, niin aloita puhuminen, ole hyvä. Mielestäni Suomessa kaikki ihmiset ymmärtävät, että suojelle luonto on tärkeä asia. Mielestäni ihmiset voivat aloittaa helppoa asioita, esimerkiksi sammuttaa valot, jos ei tarvitse. Tai se on hyvä, että mulla usein on ruokalista, siksi mä ei osta liian paljon ruokaa ja tarvitse pois, kun he on huono. Mielestäni se on tosi hyvä, että Suomessa mä voin palauttaa palloa ja helposti kaupassa. Se on tosi hyvä, että kaikki ihmiset suojaa ympäristölle, koska se on tosi hyvä, kun ympäristö on puhdas ja kesässä se on paljon. No. Koska se on tosi hyvä, että ympäristö on puhdas ja mitäs vielä? Ihmiset voivat nautia puistosta tai mestä. Puistosta tai luonnosta. Luonnossa, joo. Luonnosta, kyllä, joo. Mä ajattelen, että sun oli aika helppo puhua. Oli aika sujuvaa. Oliko sulla ykitestissä sama fiilis, että on... Oliko? Se on helpompi kuin tämä aihe. Normaalisti se ei se vain kerro sinun asuntoa tai niin. Joo. Joo.
Mielestäni luontosuojelusta usein on mielipide. On aika Joo. usein ja jotakin ekologisia asioita, että oliko siinä muuten koronasta mitään ykitestissä? Ei. Ei ollut mitään, Ei. Joo. Joo. Mulla on usein ruokalista tai se on ehkä kauppalista. Kauppalista, joo. Etten, se on sama, että en. Etten osta liikaa ruokaa. Ja sit mä kirjoitin sulle, tässä on sulle hyvä sana hävikki. Eli tämä hävikki tarkoittaa sitä, sä kerroit, että en heitä roskiin, että en laita, että ei tule jätettä. Niin tämä on se termi, mitä käytetään, ei tule hävikkiä. Tämä on vähän abstraktimpi sana, mutta se on juuri se, mitä sä... Hävikki. Ei tule hävikkiä, kyllä. Yeah. Joo. Ja mielestäni se on tosi hyvä, että Suomessa voin sano pullot. Sano pullot. Palauta vesipullo tai... Joo, kyllä. Vesipullot tai kaikki pullot. On no, helppoa no. palauttaa. No niin, Asma, hyvä. Nyt no. saatiin sun ääni. Hienoa. No. Joo, Asma, mä en tunne sinua, mutta oletko sä valmistautumassa? Menetkö sä ykitestiin tai oletko? En. Minä uusi. Joo. Haluatko harjoitella kertomisen tai mielipiden tehtävän? Onko nämä vaikea sopiva? Joo, minulla en puhu hyvin, koska en ymmärrä paljon. Joo, okei. Sitten mä ajattelen, että me voitaisiin ottaa sinulle tämä pyörä vai auto. Olisiko ok? Mm. Eli tämä tehtävä. Joo. Niin mä voin auttaa sinua, jos se on vaikea tehtävä, niin mitä sä ajattelet? Ajatko sä pyörällä vai autolla vai bussilla? Autolla. Okei, mä ajan autolla. Miksi? Koska minä tykkään autoa ajaa. Joo, koska mä... Tykkään ajaa autolla. Onko sulla ajokortti? Ei. Nyt haluan on meni. Joo. Kuka ajaa, kun sä ajat autolla? Minä isosisko. Aha. Mun isosisko ajaa. Ja mä haluan ajokortin. Joo. Joo. Menetkö autokouluun? Minä tykkään on vielä. Joo. En vielä mene, mutta myöhemmin. Joo. Joo. Okei. Eli sä ja korona-aika on ihan hyvä, että on privatti auto nyt. Joo. Joo. Oletko testannut pyörää, polkupyörää joskus? En. Joo. Et osaa ajaa. Joo. Joo. Mä kirjoitan tähän, en osaa ajaa pyörällä. Haluatko oppia? En. Joo. Haluan oppia ajamaan autoa, joo, mutta en pyörää. En pyörä. Kyllä, hyvä. No, miksi ei pyörä? Miksi et halua ajaa pyörällä? Koska minä on pelkään on... Minä pelkään. Joo. Joo, onko se traffic? Liikennettä. Joo. Joo.
Joo, voi olla, että se on vähän vaarallista joskus. Joo, kyllä. Entäs jos sataa vettä? Joo. Jos sataa vettä, voi olla, että auto on mukava. Joo. Mutta onko auto vai pyörä, onko kallis? Meneekö rahaa? Auto on kallis. Joo. Koska? Auto on kallis, koska? Ei, mitä koska. Sä ostat? Mitä sä ostat? Mitä auto syö? Ei koska. Ei koska. Auto on kallis. No joo, auto on kallis ja auto tarvitsee bensiiniä tai dieseliä. Täytyy ostaa. Joo. No, mitäs mä vielä kysyisin? Millainen auto sun siskolla on? Millainen auto sun siskolla on? Onko uusi auto, vanha auto, iso? Joo, on uusi auto. Sitten. Uusi auto. Onko punainen, musta? Keltainen. Keltainen. Joo. Siskolla on uusi ja keltainen auto. Onko se iso? Ei, on keltainen. On kolton. Mitä on kolton? On. Keltainen. Se on niin kuin... yellow. Ei yellow. Ole yellow. Joo. Joo. Ei ole yellow. Joo. Mikä väri? What color? Onko musta? Black? White? Harmaa? Joo, on harmaa. Harmaa, grey, joo. Joo. Joo, se on uusi ja harmaa auto. Joo. Hyvä. Okei. Tämä on vähän vaikea tehtävä vielä sinulle, mutta Asma, tuletko sä ensi viikolla? Tuletko ensi viikolla treenaamaan, jos meillä on samaan aikaan? Okei. Joo. Joo. Ensi viikolla me puhutaan harrastuksista. Mä laitan tämän rekordin kiinni. Ensi viikolla puhutaan.